Tämä video tutustuttaa tarkemmin FEDEitä kokonaisuuteen kuuluvan IIDAn käyttöönottoon ja selainkäyttöliittymään. Kun tutkimusryhmä on sopinut, kuka on projektin vastuuhenkilö, tuo vastuuhenkilö luo itselleen CSC-tunnuksen ja projektin CSC:n asiakasportaalissa. IIDA-tilaa haetaan sähköisellä hakemuksella, joka löytyy myös CSC:n asiakasportaalista. Hakemuksen käsittelee ja IIDA-tilan myöntää oma organisaatio tai se voi saada Suomen Akatemian rahoituspäätökseen perustuen. Projektin vastuuhenkilö voi kutsua IIDA-projektiinsa muita jäseniä ja myös heidän on luotava itselleen CSC-tunnus. IIDAn selainkäyttöliittymä löytyy osoitteesta iida.fedata.fi. Voit kirjautua IIDAn CSC-tunnuksellasi tai hakalla. Kirjauduttuasi palveluun näet projektikansiot niille projekteille, joiden jäsen olet. Jokaisella projektilla on kaksi kansiota. Toinen tiedostojen palveluun tuomiseen ja järjestelyyn ja toinen datan säilyttämiseen muuttumattomassa tilassa. Dataa lisätään aina siihen kansioon, joka päättyy plusmerkkiin. Se on projektisi valmistelualue. Sen jälkeen, kun tuon kansion on napsauttanut auki, voi dataa lisätä joko yläreunan plus-ikonin kautta tai yksinkertaisesti pudottamalla dataa selainikkunaan drag and drop-toiminnolla. Näin palveluun voi siirtää kokonaisia kansioita sisältöineen. Toinen tapa siirtää palveluun koko kansion sisältö on luoda plusmerkin takaa uusi kansio ja valita tiedostoselailunäkymästä esimerkiksi kaikki tiedostot painamalla Ctrl ja A. Tiedostot kannattaa järjestää palvelussa kansioiden sisään datan ymmärrettävyydelle mielekkäällä tavalla. Käytä tarkoituksenmukaisia ja uniikkeja tiedostonimiä. Miettikää yhdessä aineistojen ja kansioiden nimeämiskäytäntöjä. Huomaa, että kun aineistot julkaistaan, tiedostojen nimistä tulee aina julkisia. Jos projektin data koostuu esimerkiksi tuhansista pienistä tiedostoista, kannattaa ne paketoida eli zipata isommiksi tiedostoiksi ennen palvelun siirtämistä. Toisaalta kymmenien tai satojen gigojen kokoisten tiedostopakettien tekeminen voi myös hankaloittaa aineistojen palvelun siirtoa ja niiden käyttöä. Kannattaa miettiä, minkä kokoista dataa on kätevää ladata palvelusta ulos ja muutenkin käyttää. Kun data on mielestäsi valmista säilytettäväksi palvelussa read-only-tilassa, voit jäädyttää sen valitsemalla lumihiutale-ikonin halutun tiedoston tai kansion kohdalta ja valitsemalla oikeasta reunasta freeze tai jäädytä. Näin valittu data siirtyy toiseen projektikansioosi, jonka nimi on vain projektin tunniste ilman plusmerkkiä. Tämän jälkeen tiedostoa ei voi enää esimerkiksi ylikirjoittaa tai siirtää toiseen kansioon. Samalla kun jäädytät tiedoston tai kansion, palvelu tekee tiedostoille säilytystoimenpiteitä, eli muun muassa datasta replikan toiselle tallennusmedialle ja laskee tiedostoille tarkistussummat, joilla tiedostojen eheys ja säilyvyys voidaan varmistaa. Tämä taustaoperaatio saattaa viedä pitkään riippuen jäädytetyn datan määrästä. Prosessin etenemistä voit seurata toiminnot tai actions välilehdellä. Jäädytetty data voidaan kuvailla kuvaimella ja julkaista etsimessä, jolloin aineisto saa pysyvän tunnisteen. Julkaistu data voidaan asettaa avoimesti tai käyttöluvalla ladattavaksi ja julkaista siitä vain metatiedot. Muista aina, että pysyvä tunniste on lupaus muille tutkijoille, että aineistoa ei enää muuteta, vaan siihen voi turvallisesti viitata. Tiedostoja voi jakaa myös väliaikaisesti palvelun ulkopuolelle. Jakolinkki on voimassa määräajan, korkeintaan 30 päivää. Jakolinkki on henkilökohtainen, eli muut projektin jäsenet eivät näe muiden tekemiä jakolinkkejä. Jos haluat pysyvän linkin dataasi, sinun tulee kuvailla se kuvaimella ja julkaista etsimessä, jolloin määrittelemäsi datasetin pysyvään tunnisteeseen voidaan viitata. Huomaa, että tiedostot ovat varsinaisessa säilytyksessä IIDAssa vasta kun ne on jäädytetty. Tällöin niille tehdään toimenpiteitä niiden säilyvyyden varmistamiseksi. Muilla palvelukokonaisuuteen kuuluvilla palveluilla on tieto jäädytetyistä IIDA-tiedostoista, ja ne voidaan siksi kuvailla kuvailutyökalulla tutkimusaineistoiksi. Jos palautat jäädytettyä dataa projektisi IIDA-tilaan,
valmistelualueelle, niin se peruu palvelussa tehdyt jäädytykseen liittyvät toimenpiteet. Tämä tarkoittaa myös sitä, että jos olet kuvaillut ja julkaissut jäädytettyä dataa, niin kun data palautetaan valmistelualueelle, tekemäsi aineistokuvailu menee rikki. Sille annettu pysyvä tunniste vanhenee pysyvästi ja mahdolliset aineistoon tehdyt viittaukset eivät enää ole täydellisiä, koska aineiston data ei ole enää saatavilla. Jos siis olet saanut kuvaimella kuvailulle aineistokuvailulle esimerkiksi URN-tunnisteen, älä tee muutoksia siihen kuuluvalle datalle IIDassa, koska aineiston hajoaminen on aina peruuttamatonta. Huomaathan dataa poistaessasi, että poistettu data ei mene roskakoriin, vaan poistuu palvelusta pysyvästi.